GXL-karmitulppa koostuu ruuvista ja tulpasta. Tulppa laajenee 4 suuntaan. Tämä kasvattaa laajenemisalaa lisätäkseen kitkaa, minkä ansiosta kuormitusarvot ovat hyvät. Tulpan pyörimisen estohakaset estävät sen pyörimisen ruuvin kanssa asennuksen aikana. Ruuveja on saatavana sähkösinkittyinä sisäkäyttöön, kuumasinkittyinä ulkokäyttöön, ruostumattomina vaativiin olosuhteisiin. Tulppa on valmistettu nailonista, joka kestää lämpötiloja -40 ja 100 celsiusasteen välillä. Yleiskäyttöinen GXL-karmitulppa on tarkoitettu kiinnitykseen muun muassa kevytsoraan, kevytbetoniin, kennoharkkoihin, betoniin ja luonnonkiveen. Soveltuu erityisesti koolauksiin ulkoista lisäeristystä varten, terassien ja parvekkeiden kehäpalkkien asentamiseen sekä puisten sisustuselementtien kiinnittämiseen. Poraa reikä pakkauksessa ilmoitetun halkaisijan mukaan. Porauksen tulee ulottua hieman tulppaa syvemmälle, jotta pölyä ei jää sen tielle. Lyö koko tulppa reikään. Kiinnitä ruuvi tulppaan.